Lukas Hyvärinen välierä Ruotsia vastaan ja päättyi Ruotsin voittoon. Kommentti pelistä. No joo, tasainen peli. Samanlaisia pelejä on Ruotsia vastaan koko ajan ollut. Että tulee paljon maaleja ja tilanteet vaihtelee. Tiedettiin, miten kaveri tulee. Mutta ei vaan riittänyt tänään. Sanoitkin tasasta peliä. Tulitte monta kertaa rinnalle ja lähden. Kerro vähän tunnetiloja ottelu aikana, missä kaikkialla käytiin. No joo, koko ajan uskottiin tietenkin siihen, että kyllä täältä tullaan vielä. Että ihan älytön usko oli, kun joukkueessa tultiin siinä maalin päähän, niin oli ihan varma, että tämä on meidän peli. Olitte jonkun verran takaa-ajossa siinä, kun lähditte kolmenteen erään, niin mitä asioita kävitte kopissa läpi siinä vaiheessa? Käytin läpi vaan, että pelataan omaa peliä ja ukkoa maalille ja palloa maalille, niin sitä kautta saadaan maalille. Olit itse henkilökohtaisesti tänään niin sanotusti pelillä 2+3 tehot tähän peliin. Kommentoi vähän tätä, mikä oli tämän päivän vireen salaisuus? Ei mä tiedä. No Ruotsi vastasi totta kai. Muissakin peleissä syttynyt pelaa, mutta nyt sitten syttyi ihan kunnolla. MM-finaalipaikka tarjolla ja Ruotsi vastasi, niin totta kai halutaan ihan kaikki antaa tämän. Huomenna vastassa sitten pronssipelissä tsekki. Onko minkälaisia ajatuksia tällä hetkellä? No en mä tiedä, tärkeä peli se on. Kyllä me halutaan mitalikas täältä kotiin lähteä, vaikka pettymys tänään olikin.